Jos nyt vähän kakkaa lattialla, niin heti iso numero tehdään siitä. Mä heräsin siinä 5.30 ja ihmettelin, että se paine on ohi nyt. Se on vähän niinku laantunut ja sit mä tajusin, kun mä käänsin. Ei vittu. Syy miksi se paine on nyt. Niin se on päästänyt. Mikä siellä on? Mä menen paskahousut, mä unohdin. Arttu! Tuu hakee sun paskahousut! Mä en mä kestä. Oi. Tervetuloa taas uuden Alona ja Arttu V-log-jakson pariin. Tässä taas tuttuun tapaan videomateriaalia kuluneelta viikolta meidän normaaliarjesta ja muuta paskaa. Ja tällä kertaa mä oikeesti tarkoitan kirjaimellisesti sitä muuta paskaa. Mutta ennen kuin mä päästän teidät jakson pariin, niin jos et ole vielä tehnyt sitä, niin käy klikkaa tilaa tuosta alta ja vasta sit siirrytään eteenpäin itse jaksoon. Meillä on 4:12. Me ollaan lähdössä katsoa Super Bowlia. Muut nukkuu, mä kerron kohta minne ollaan menossa. Mä väsytään nyt jo. 12. Kello. Ei, mä oon tullut tänne. Otetaan korjaus. Ei tarvii. Kumpikohan? Mä en tiedä, mitä sä haluat. Mitä sä haluat? Mä haluan mitään. Mä sanoin, että mulla olisi voitu mennä suoraan sinne paikkaan. Ei, mutta mä ajattelin, että säkin haluat jotain. Sano, mitä sä haluat. Mä en sillä halua mitään. Mä en tiedä. Teki mieli tulla. Läpäl chillaa nyt, älä raivoa. Mut siis, sanon noista mitään. Niinku, tipsii kaikki. Joo, mä haluan jotain termaalaa energiaa. Niin otan minäkin. Sinä et saa. Mä saan. Oh my god. Hän on lääsomi. No niin, no tää tommi. Mä kun mä ostan nää sipsit, niin äiti kattoo, että viimeksi kun mä ostin noin, niin mitäs siinä kävi? Äiti sanoi, että ei oo hyvää. Enkä se ois sulla yhtään. Se ei melkein puolet munkaan. Se ei puolet. Oi, puolet. Katso taas niin. Mitä Daniel? Aaron's family, se äiti. Kato nyt! Please, niinku oikeesti. Näyttää just siltä, että kohta jollain vihreällä mustalla salamalla. Mä toivon, että voisikin. Kaivaa jonkun luuran perseessä. Lopetta! Lähtee lentoon. Luuran perseessä. Sä oot oikeesti idiootti. Hei. You know, if you're wondering about the Stratus, they wore down late, it's overtime, looked exhausted. But this Philadelphia defense can go about 7 or 8 deep along that defensive line. Shouldn't happen to this bunch. Hey man. Voi, että kun sä oot kutistunut. Ja varmaan muutosta on tullut. Joo, vitsi tos kyllä. Näytät kyllä hyvältä. Kiitos. Otapa etuasento. Lapoja auki kunnolla. Yes, kunnolla vielä levitä sieltä ja sitten hartiat alas. Noin. Sitten ota käännös oikeaan. Sä voisit ottaa ihan vähän rauhallisemmin sitä käännöstä. Kun nyt kun sä teet sen, niin se on semmonen pam pam, pam pam ja näin.
niin sä voisit jopa sen ensimmäisen, kun sä otat se ihan ensimmäinen askel, missä sulla oikea jalka astuu taakse ja toinen tulee keskellä ja pysähdy siihen stop. Niin laske se etumainen käsi siihen ihan sun jalkaan kiinni, noin. Ja ryhdissä kuitenkin. Jes, sä oot siinä. Ja sitten taas seuraava. Noin. Ja seuraava. No nyt tässä sitten, kun sä teet tuota käännöstä, niin vatsa tiukkana koko ajan. Mä näen, että aina kun sä lähdet liikkumaan, kun sä lähdet keskittyä siihen käännökseen, niin sulla vatsa löystyy. Kun sä pitäis varsinkin käännöksiä tehdessä, niin koko ajan pitää tiukkana. Eli ota uudestaan ja pidä. Meidän sä hypätä ton päälle. Hyvä, kun siinä se valmentaja just tuli kysyä, taisi sanoa, että joo, että eikä se haittaa, että se on vähän liian korkeasti. Sitten just ennen kuin mä niin aloin pomppia siinä, niin sitten oi, mitä, hyvä, hyvä. Sitten heti siitä tulee sitten hyppää suoraan sääri edellä siihen boksille. Kyllä se aika paljon kirppasi ja tuntui vielä pari päivää sen jälkeen. Hei, pitäskö sulla ottaa takki pois päältä, että sä saat se turvavyö? Ohoho. Sanois, oli fiksu kommentti. No olipa. No oli! No. Oikeesti toi takki, niin ei sua jossain sitten yhtään sen turvavyön kanssa. No niin, no sitten. Semmonen reeni sitten, Taneli. Kauankohan tulee treenikin lepoa sulle nyt? Pari päivää. En mä tiedä. Kato. Morning, Timmy! Morning, Timmy, wake up! Timmy! Timmy, what did I say about telling you to shut up? Timmy, you're so mean when you're waking up in the morning. Siis... Mä en siis ainakaan näyttänyt sulle äsken mitään. Ei. Sorry! Mut kun noita vitsin videoita sä näytät koko ajan. Voisit oikeesti lue kirjaa välillä. Essex in the mountain. Okei. Okay. Ja mihin toi vie sua? Miten toi vie sun elämän eteenpäin, että sä katot noita? Tää on hyvä. Okei. Okay. Dude. Lopeta Joku kysyi tuolla YouTube-kommenteissa, että onks Janika rauhallisempi kuin minä. Ah. Niin. Siis mitä niin? Niin, onko vai ei? Mä en halua vasta. Miksi et halua? Sä saat nyt vaan arvota. Sä saat nyt vaan arvota, mä en sano. Etkö ikinä nähnyt Janikaa suuttumaan? On! Niin? On! Okei. Okay. Mut kun mitä rauhallisempi? Juu, minä oon temperamenttisempi.
Joo, mennään näin. Enkä mukaan ole? Mitä et ole? Mä oon temperamenttisempi. Eli mitä se meinaa? Et mä, Janika on rauhallisempi. On! Niin. On, on. Okei. Okay. No niin, hyvä. Hyvä, että oot samaa mieltä. Okei. Okay. No niin, näin on. No niin, nyt pistäkää nyt ne Venäjän piirretyt. Tänään te ette kato mitään muuta kuin venäläisiä piirrettyjä. Me katsotaan leffailta. Ei. Jos mä sanoin, että ei. Leffailta. Sä laitoit. Muuten me ei edes katsota telkkaria. Okay. Alina, pistä päälle se nyt. Mä oon mennyt tänään huonoa. No niin, mä mennäänkin. Että me ei, jos te ette kato tota. Me katsotaan venäläisiä ohjelmia. Koska is sabaka? Ei vaan pelataan. Kissa ja koira. Betsiitsa. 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 Sininen lintu. Riiba. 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 Kiva. Eta. Eta. Rubereet. Mun äiti luulee, että mä en osaa puhua venäjää, eikä Liana osais puhua venäjää. Se pistää mut kattoa venäläisiä piirrettyjä. Ja ne venäläiset piirretyt on vanhan aikaisia. Ihan oikeesti. Niinku siinä... Jos haluis vaikka koittaa minkä painoinen vaikka appelsiinia, niin ne on semmosella... Mä en edes tiedä. Niinku naru tässä, se laittaa jomman kumman, niin sitten siihen tulee sellainen... Ne on tosi, tosi vanhanaikaiset. Mun TV on ihan täys niinku puhdas, että kun sä katot niin se näyttää tosi hyvältä. Mut sitten kun sä katot tota, niin se on ite niinku laittanut sen sumeesti ruskeena. Se laatu on ihan käsittämättömän huono vanhanaikainen. Näyttää, että on otettu vaan piilokameroista ne. Ja kaiken lisäksi mulla oli mun oma sarja kesken. Ja siinä oli enää 2 jaksoa jäljellä. Et se on ihan lopussa. Sit mä joudun kattoo noita. Mikä sehän Artulla on? Rankka yö. Kakkas 2 kertaa housun ja oksens. Kakkapeppu. 2. Ei toi oo mikään asia millä leijua. Niinku... Mitä? Tuli vaan alas. Joo, mä paskasin 2 kertaa. Et. Joo, tosiaankin perjantaina olin töissä palolaitoksella ja about lounaan aikaan, syön yleensä aika paljon tai yritän syödä paljon, niin mä tunsin jo puolessa välissä sitten, kun mä olin niinku ahdannut sitä ruokalautasta, niin tunsin jo, että ei vitsi, että tuntuu jotenkin ihmeelliseltä, että mulla on pakki aivan täynnä ja ei vaan niinku mahu enempää. Tuntuu vähän siltä, että olisi niinku, että sä röyhtäisy siellä jossain tai... Siis oikein sattui ja tuntui vähän niinku, että olisi pierujumissa siellä jossain tai jotain tämmöstä, että hirveästi ilmaa vattassa. Ja sitten se jossain vaiheessa hellitti se kipu vähän ja käytiin sukellusharjoituksissa ja näin. Ja kyllä tuntui koko ajan vattassa, mutta silleen, että sen kanssa vielä pystyi elämään hyvin. Iltaan myöten se sitten kipeytyi. Tunsin, että ei nyt on kyllä niin paha olla, että pakko tulla kotiin. Sitten siinä meni vielä varmaan semmoinen pari tuntia, kun mä makoilin palolaitoksella. Ennen kuin mä pystyin lähteä taksiin, mä kävin hakemaan oksennusbussin itselleni ja hyppäsin taksiin ja tulin kotiin. Ja sitten tää yö oli semmoinen, mitä se nyt sitten oli. Meillä Daniel laittaa ne mun housut pesuun sieltä ylhäältä. Oo, en laita. Se kuuluu kuule sun rangaistuksen. En laita. Paskan vittu, mä kosken sun housuja. Lopeta! En koske. Joo, mutta sä et kiroo. Joo, no, mutta en koske. Joo. Piste, mami! Ja sillä ei edes oo enää pistetaulukkoa. Se on ihan kuule poista pistetaulukosta pitkän aikaa. Se on 2 vuotta pois pistetaulukosta. What? Se on kuule vaippaan. En mä, jos olisi ollut vaippaa, niin mä olisin laittanut. Oikeesti. Mä otin teistä oksennuspussin, mutta... Et ottanut vaippaa. En ottanut vaippaa, jos tarvinnut vaippaa. Yes!
Sitten mä oon aina bokserit. Arttukin menee aina bokserit jalasta tonne. Ei sama juttu ton kanssa. Mä en tiedä mikä siinä on, en mä ikinä vaan jaksa. Jos mä menen tuohon mun takapihalle, niin kyllä sinne pitäis pystyä mennä boksereilla. Ei siinä on mitään. Mut vitsi mä kyllä katsoin, että onpa jäätävä perse. Ihan oikeesti. Mä oon treenannut sen puolesta. Mä sun perse. Siis oikeesti. Näit sä nyt millainen se on, kun on vitsi malli. Oikeesti. On hyvä, että sulla on tuo itsevarmuus. Kattoo sitä, kun... Mä katsoin sitä, kun mä katsoin sitä videoa, että ei helvetti. Tossa ei oo muuta kuin massaa. Oikeesti. Jos nyt vähän kakkaa lattialla, niin heti iso numero tehdään siitä. Älä katso, kun mä en päästä tästä pois. Tulee kakkapöpöjä. No siellä... Sinä sohvalla. Mene. Vieressäkin on kakkaa. Se näytti niin pahalta. Väk. Aikuinen mies kakkaa housuun. Sitten saa suihkun siivota ennen kuin me tullaan lenkiltä, kun pitäis päästä suihkuun. Miksi me mentäis suihkuun? Ai meinaat sä lähtee hikisenä? Mä en hikisenä. Aivan. Mä en hikoile. Aivan. Mä haivittain sun. Sun on vihan ihmisiä, jotka menee hikisenä haisemaan salilla ja sit kaikki muut haistaa ette vastaan. Te haisitte paskalle siellä. No hei, sä paskahous oikeesti. Sulla nyt ei varaa. Mä en todellakaan, mene sä! Mä en tiedä, onks mä näet tätä. Mä oon katsoin sitä kamerasta. Mitä täällä on? Näytä. Silloin vielä... Onks se vielä? Mä oon vieläkin siinä. Mii helvetti täällä haisee. 5.30 se tapahtui. Sitten mä ajattelin, että okei, uskaltaakohan tähän mennä nukkuu. Että tulee uudestaan. Ja 6.30 seuraavaksi. Mä et ei jumala auta. Et ruvennut sanoa, että mä naukutan, kun pyysin sua siivaan tätä. Mä tavallaan niin sen ymmärsin, että sullakin menee paskassa raja. Joo. Siinä menee raja kyllä. Oh. Mä ihmettelin aamulla, kun mä heräsin, niin kun silloin kun mä tulin kotiin töistä, niin mulla oli semmonen hirveä paine vattassa. Niin mä halusin sen pois, oli hirveä olo. Sitten mä heräsin siinä 5.30 ja ihmettelin, että oo, se paine on ohi nytte. Se on vähän niinku laantunut ja sit mä tajusin, kun mä käänsin. Ei vittu. Syy miksi se paine on nyt. Niin se on päästänyt. Ai saakeli. Apua mä tuken. Mut se porkkana ei ollut sulanut mun vatsassa, vaan se tuli suoraan. Älä nyt jaksa se, please selittää miltä se on näyttänyt. Tossa on vähän kato tollasii pikkuroisteita. Ei noin oo kakka. No ei niin. Eihän tää uskalla kävellä. Mitäköhän tää nyt selittää? Ei tätä edes pysty selittämään. Ei sitä pysty edes selittämään. Se vaan tuli.
siellä on? No ne paskahousut, mä unohdin. Arttu! Tuu hake sun paskahousut! Arttu! Tule hakee sun paskahousut! Mä en kestä. Oi. Mä en kestä näitä. Eikö sä sinne makoile siihen säkkiin? Mitä? Me makoilee siihen säkkiin. Mihin se paska on? En mä tiedä minne. Toi on niinku semmonen crime scene toi. Huono, mä edes mene sinne. Noni! Vähän kakkaa ero, heti laitetaan. Vähän kakkaa. Joo, hei, pidä kaupan. Kaksin kappaleen. Mihin meinaat jättää? Mihin sä oot jättämässä? Ota joku pussi oikeesti. Mä heitän nää pesuun. No. Oi, eikö ne voi heittää roskiin? No ei. Vähän saipaa nyt pitää olla. Hei. Oikeesti sä voit tehdä noin. Ja oikein. Ja jos viittit pestä kädet ennen kuin sä koskit mihinkään muuhun. Laita vähän pyykkeen pesuun. Joo, laita ne... Laita mun! Odota! Laita, laita niitten lakanoitten ja muiden kanssa ja 90 astetta. Joo, no nää on valkoiset lakanat. Ei, kun tossa on tummat kaikki lakanat tossa. Siinä koneen edessä, just sun varpaitten edessä. Pitäisikö mun laittaa ehkä ne, jotka on... Likaset. Saibassa. Onks nekin vielä, onks niissä saibaa? On. Ei! Heitä pois ne, herrat jumala! Ei meillä ole lakanoita. Onhan meillä! Ei ole. Saakeli ja sit se peittokin, Arttu, ei. Onne vaan, nuku siellä. En oo nukkumassa. Siis tuli sulla oikein niinku kunnolla? No ihan kunnolla. Äijä, mulla tuli niinku lusikallinen, sulla tuli ihan kunnolla. Eikö mulla tuli niinku pussillinen? Toi. Pussillinen. Oi sambari. Ja 95 astetta. Lopeta! Ei oo todellista. Mutta toisaalta, jos haluaa itteensä alforokseksi tituleerata, niin pitää se välillä pystyä myöntämään, että elämä on niin kovaa, että paskatkin välillä tulee housuun. Mua pelottaa se treeni. Luvethan oksennut siellä. Toivot sä oksennut siellä. Oh, joo. Sä oot se, joka veti äsken pyttäriä tähän. Kiva treeni. Niin mä just mietin samaa. Olka juuston kanssa vähän pyttäriä. Pääset vähän trastereet. Lähdin tosiaan Tanelin kanssa aamulenkillä. Sen jälkeen tytöt oli tehnyt meille aamupalaa. Ne oli kuule tehnyt itse puristettua. Appelsiinimehua. Wow. Ja... Nyt mennään treenaamaan. Let's get ready to rumble.
tolle mä voin sitten työtää sut kotiin. Tai sitten toistenpäin. Onneksi täällä on valmentaja, joka soittaa hyvää musiikkia. Totta kai. Mut sit voi olla vähän parempaa vielä kuin täällä. Tänään mennään pelkään räppi. Väkivaltaräppi kunnia. Kyllä. Kyllä meitä vähän mietittiin Danielin kanssa, että mitä tehdään. Morjens. Tullaanko vaiko eikö? Totta kai. Tänään on kova päivä. Tiukka kondistreeni. Sit voi hyvällä omalla tunnolla levätä. Näytäpä sun käsiäs. Apua! Voi ei. Vuotaa ihan täysin. Ai ai. Sitten mä tein 15 lenkillä, kun menin jäälle. Yleensä se on, että ne 50 pitää tehdä putkeen. Että... Niin, että nyt uudestaan vaan. Niin. Kaikki alus. Noniin. Ei täällä saa niinku liittää lihan. Rauhoitu, hengitä. Ajattele, kato, hengityksen avulla pystyy lämmittämään omaa kroppaa. Ajattele jotain lämmintä ja hengitä. Hyvä. Tässä lauantai-iltana Daniel täyttää lukio hakupapereita, niin miettii, että mitä se laittaisi siihen. Sanoin, että pistetään vaikka, että pistä yhtenä vaihtoehtona amis, että tonne palomieheksi. On kuulemma liian pieni palkkapalo. Ei, oikeassahan se on. Sitten mä sanoin, että joo, totta kai sinne tulee semmonen sankarimainen fiilis, että pääsee pelastamaan ihmisiä, että I'll save you right now. Holy hell. Sä oot naisi. Sit pääsee juomaan kahvia siellä puolitoista. Oksentelee ja paskaa housuun. Kaikkein tärkeintä on se, että sä voit baarissa sanoa, että sä oot palomies. Sillä saa kaatoja. Mistä sä sanoit kuoreen? Mäks? Näyttää siltä, että se on krapula ja se vetää niinku krapulaa pizzaa. No mä tiedän ton fiiliksen. Oksentanut kaikki pihalle. Ihan sama fiilis. Aloitko sä oksentaa niinku jotain keltaista? Sappinesta? Et? No et sä sitten. Se paskasi kai. Monta kertaa sä oksisit? Ainakin kuulosti siis. Kaks tai? Oksisit joku sielunsa pihalle. Kaks tai? Kolme. Joo, mä oksisin joku 15.
Kyllä mä mieluummin, tänään mä kyllä kumpi mieluummin, paskantaa enemmän. Lähepä siivoo, sä oksennat vessanpönttöä, mut siivoopa se, kun sä oot paskantanut housuja. Tiedätkö, kun lapsen paska on vielä ok, mutta aikuisen paska, niin se saattaa olla vaan... Keskellä yötä, sillä on pikku väsyneenä ja vähän... Hyvä, kun mä sanoin sen lusikallille. Joo, mulla tuli oikein pussillinen. Mä oon tehnyt ruokaa päivällä ja te vedätte nyt näitä pakastepizzoja. Mä oon ostanut ne sen takia, että jos ei oo ruokaa, niin sit meillä on niinku pakkasessa jotain hätävaraks. Sä ymmärrät, että jos sä pistät tänne talon pizzaa... No niin, ja sitten ihmettelet, että miksi mä en osta tänne mitään, tiedätkö, sellaista, mitä voi vaan tehdä ja syödä. Koska nyt kun mä ostin sinne 4 pizzaa sillain, että okei, pahan päivän... Mä oon sairas. Niin. Niin ootkin. Kyllä sä saada syödä. Mieleltä. Äiti on ihan seonnut, jos se luulee, että niinku tuo tänne pizzaa kotiin. Niin niinku meinaksi, että me ei syödä niitä. Totta kai me syödään ne. Se on pizzaa. Oh, aletaan syömään vähän riisiä ja kanaa. On namma. Katoppa, näyttääkö sun mielestä Daniel tällä hetkellä, joka ei yhtään tältä? Oh my god! Ai sä nostit äsken niitä hiuksia. Sä äsken nostit niitä hiuksia, mutta aivan täysin samanlaiset. Ei oo! Miten ne jo? Sä vaan nostit ne äsken. Älä nosta. Laita ne siihen, miten ne oli äsken. Ne ei kyllä mitenkään näytä tältä. Joo, mutta toi tukka. Aa. Tukka, sitä mä tarkoitan. Kun kai se nyt näyttää samalta. Joo, mutta kun sä katsoi tota kuvaa ja se sanoi mulle, että miten sä oot ikinä voinut antaa mun olla tollasella letillä? Donald Trump. Niin. Tää on muuten vähän Donald Trumpi. En mä nyt sano, että se on... Toi on ihan samanlainen kuin Donald Trump. Mä en sano, että se on saman näköinen kuin toi. Mut se, että kun sun hiukset on tässä alhaalla, lasketa... Ja tiiätsä, kun musta on tullut niin paljon komeempi, se on ihan sama, mikä tukka mulla on päässä. No on kyllä tullut komeempi pakko. Oli vähän vauvapuhelta. No mutta hei, jos Daniel näyttää Donald Trumpilta, niin sä näytät tällä hetkellä siltä, kuka äänestäisi Donald Trumpia. Tällainen Texas hillbilly, sulla vähän punottaa vielä noi posket ja tukka aivan pystyssä, tiedätkö sulla... Sellainen tyyppi, jolla on sellainen asuntoauto, tiedätkö, sä istut siinä pihassa ja räit nuuskaa. Ei ole edes nuuskaa. No. Mä tietäisin niin hauskan leffan, mutta mä en sano sitä, koska mä en ollut. Mä haluaisin itsekin katsoa sen. Puolen vuoden päästä voit katsoa. Mutta ette muuta katso sitä. Kattokaa se. Mä tein jo vähän mokailuja ja peltu arestiin. Tää on mikään pikkuaresti. Ootte sitä vielä päättänyt, kun avassa on siis? 6 kuukautta. Hyvällä käytöksellä voidaan lyhentää 5. Tähän ei mikä se leffa on? En kerro! Nyt? No sit jatkuu, se on 7 kuukautta. Joo, pistit mun 7 kuukautta sen takia, että mä en kerro leffaa. No, miksi sä voit kertoa? En kerro! Mä en ajattu oikeesti, että sä niinku... Voit lisää sitä arestia vaan sille, että mä en kerro sulle leffaa. Ei, mut mä voin tehdä sitä arestiajasta niinku helvettiä. Tällainen jakso tällä kertaa. Aikamoinen seikkailu, mutta seuraa meitä tässä IG:ssä, sitten täällä Snapchatissa ja tuossa noin Facebookissa. Ainio, subscribea täällä. Aina sä teet samat tuulitukkoja. Olisiko mun pitänyt jäädä tällaiseksi? No kun sä aina esität. En mä esitä! Miksi sä teet näin? Sen näin, koska minkä kaikki takia? Tekee näin. Aivan. No niin, no kaikki tekee näin. Katso tätä pituutta. Tota...
sun jalat haisee niin pahalla? Mä tiedän sen. Niin hittoo. Pidä ne siellä penkin alla. Niin. Sä voit, kun sinä tulee sieltä. Oi hele. No niin, niin sä voit olla sieltä. Oi. Oh, nyt kakkaheltä. Mullakin. Hei, mulla on vaan... Mä oon turistikako. Lupita! Mene sinne nytten! Mun pitää käydä vessassa. Me tää on teidän vessassa. Mä otan käydä. Mä kuvaan. Se on oksentunut ja paskanut koko yö. No, oksentunut ja paskanut koko yö. Jää sä sinne. Oiko hei, mä oikeesti... Lopeta! Lopeta! Daniel! Sä etkö aiheet mut... Lopeta! Lopeta! Mä en oo menossa tonne! Ota se pois nyt. Irti siitä ovesta. En päästä. Irti! No. Sit sä odotat, kun mä oon. Mä en voi odottaa. Mulla tulee ihan yksi. Ja niin mullakin. Mä. Lopeta. Tää on mitä yksi kohtelee. Siis päästä nyt sinne. Moi! Mitä? Ei mitään. Ei päästänyt mun vessaan. Siivotkaa! Tää kun mä oon hommannut täällä. Tää on tuntunut niin oudolta, esim. Kun mä teen näin. Oi, kallu, mutta seuraa meitä tässä, IG:ssä, sitten täällä Snapchatissa ja tuossa noin Facebookissa. Ainio, subscribea täällä. Subscribea. Subscribea. Subscribea täällä.